Moro, Soara täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä on tietenkin mukana myös Nino, terve vaan. Tänään on vähän erilaista videoa luvassa. Tänään me reagoidaan teidän katsojien lähettämiin videoihin. Tätä on todella paljon pyydetty ja mä oon sairaan innoissani, mitä tästä tulee. Paljon. Kiitos paljon kaikille, ketä laittanut videoita tulemaan. Niitä oli tullut aivan sairaasti, joten valitettavasti kaikki ei mahdu tälle videolle. Mutta jos te haluatte, että me tehdään part 2 tästä, niin painakaa tykkäystä. Kuinka monta tykkäystä pitää saada täyteen, että tehdään? Mä sanoisin, että 2000 tykkäys täyteen tähän videoon, niin me tehdään part 2 jossain vaiheessa, sitten paina sitä tykkäysnappia. Muista myös tilata kanava, koska 20 000 tilaa täyteen, niin mitä sitten tapahtuu? Valitettavasti 20 metrin kartsa, mikä tulee olemaan todella paha, varsinkin jos se joutuu kylmään vetämään. Yeah. Siitä ei voi enää perääntyä, se on luvattu, joten me tullaan tekemään sen, joten tilakkaa tätä kanavaa, jos te haluatte nähdä, kun mä en tiedä mitä siinä tulee käymään, mutta tilakkaa se kanava. No niin, ensimmäinen video. Yes. Tää on se Helsingin spotti. Joo, mitä se on joku 13 metriä? Kyllä mun mielestä toi oli klassik kartsaks, aika näyttävä jopa. Attitude oli. Kyllä, attitude. Vaikka toi oli aika korkea just 13 metriä tai joo, toi ei näyttänyt siltä, että sua pelotti tehdä tota. Yksi parhaita klassik kartsoja, mitä on nähnyt pitkään aikaa. Tää oli tosi hyvä aloitus, että innolla yep. Tuota nyt muita. Tutun näköinen maisema. Onks tää Kaleva? Tutulta näyttää, onks tää Severi? Korkeat polut. Ai. Oi. Pyörittää. Oli neljä kierrettä. Se oli neljä. Ykkösen ponnulta kuodi kierteet. Neljä kierrettä kartsa. Aika hyvä, mutta ländi oli vähän tälleen näin, että jos saatte kunnon kartsa ländiin, niin mistäköhän tää on? Ei tää stadikkaa. Onks tää joku Porin maa-uimalla? Doppel pumppaa. Toi on klassikko kartsa. Tää on tyyli, oliks tää joku 12 vuotias äijä? Oho, nuori tekijä. Niin jep, et siihen nähden todella kova. Ilman märkä puku ees kesänä, niin on vielä kovempi. Jep. Tolleen mahalta castaway. Niinku trikkausmeininki jollain tavalla. Mä sanoisin, että se on vähän pellehyppymeininki. No pellehyppy, joo, itse asiassa. Tää äijä oli talentissa vissiin tänä vuonna kans. Mekin ollaan talentissa, niin noniin. Kollega niin sanotusti. Tossa hypyssä oli ainakin luovuutta käytetty, mistä ehdottomasti pisteet, koska en mä tollaista ennen oikein nähnykään. Että... Toi oli oikeesti kova. Toi oli hauska hyppy. Noit ei nää. Tehkää ihmiset lisää semmosia hyppyjä, jep, mitä muuten ei hirveesti tee. Muistakaa aina tee. Mikäs tää? Skeittausta. Täällä on vähän kaikenlaisia jengiä laittanut, niin katsotaan mitä lähtee. Kyllä, kickflippi, hallittu kickflippi landi. Mä annan tuossa pisteet. Mä aloin kyllä skeittaa ja opin kyllä paljon temppua jopa viikossa, mutta kickflippi ei ole vieläkään taipunut. Erittäin hyvä, toi vaatii paljon harjoittelua, sen tiedän. Tää taitaa olla Kirkkonummen louhas. Ai. Toi on todella kova, ei voi muut sanoa. Tää oli se itsenäisyyspäivä. Jep, kylmää veteen itsenäisyyspäivänä. 7.20 kartsa, toi varmaan 10 korkea. Mm. Ja tossa on tosi paljon niinku gappia. Pakko kyllä sanoa, että mä en uskaltais tuolta vetää niinku mitään kierrekartsaa, koska tossa pitää oikeesti hyppää tosi pitkälle. Et mä oon vetänyt tuolta fronttikartsan kerran ja sekin oli kuumottavaa. Et tää oli tähän mennessä kovi ehdottomasti. Oho, kunno editti. Rosa. Ja huppari on hieno. Joo, Rosa. Kuperkenkä. Tää on kova. Tää on mennessä yks kovimmista. Ehdottomasti kissaetti roikkuu. Heti Valle mieleen. Joo, voi olla Vallella näppisä pelissä, mutta ihan kova kuperkeikka ja hupparista ehdottomasti pisteet. Oli erittäin hieno huppari ja jos sä haluat samanlaisen hupparin, niin linkki löytyy tuolta alhaalta. Käy tilaa sellainen. Ja niin. Onks tää Porin maa-uimala Porin kovin tekijä? Tripla täkkiä lähetään hakee ykkösen ponnun. Toi vaatii aika paljon oikeesti. Respect yrityksestä. Kolmosen ponnulle sit seuraava. Toinen video kympistä. Ai, saksalainen. Näistä me tykätään. Me ei ole kumpikaan kympistä vielä tehty. Ja ei olla. Arvostan kyllä, koska toi tulee, toi niinku sattuu paljon. Ensi kesänä se kyllä tullaan tekemään. Jep. Märkäpuku pois, niin toi vielä 10 kertaa hullumman näköinen. Sen mä lupaan, koska noi saksalaiset kartsat on semmosia hyppyjä, että ilman märkäpukua näyttää paljon paremmalta. Ei me olla tehty tota edes märkäpuvulla, joten respect kuitenkin. Ei kyllä mitään haju, mikä näköinen kalli, mutta aika kuumottavan näköinen. Pitkä gappi ja muu. Tää on tolleen Norja-spotin näköinen se yks. Joo. Siellä saadaan vauhtia selkeästi ihan kunnolla. Sieltä tullaan kovalla vauhilla. Mitä? Mikä toi oli? Tsukaharan tuplana? Oliko se suomalainen? Joo, tripla voltilla puiden ylitte, pitkän gabin ylitte. Toikin spotti olisikin vaan tietää. Jep, kommentteihin vaan, että mikä spotti tääkin on, niin tullaan käymään kova sielläkin. Tää oli kyllä just tähän mennessä hulluin, ihan ehdottomasti. Sitten täällä on tällaista trampoliinitynkää. Tää ei oo meidän mitään ihan osaamisalaa, mutta kyllä toi on, kyllä niinku... Vaikka mä en hirveesti näistä ymmärrä, niin kyllä tosta näkee, että tossa oli meininkiä. Ja iloa. Iloa, se on tärkeetä. Monta tossa oli? Monta volttia tossa meni? Oliks toi 5 volttia? Taisi olla 5. Lukalle pientä haastaa. Joo, jatka sama holli. Ehdottomasti. Siitä haetaan backi tupla. Ai, pienet pannut. Ja siinä on jäljetkin näkyy. Toi varmaan sattuu.
toi varmaan sattuu, mutta isot respektit kyllä tosta yrityksestä. Se oikeesti niin, vesi sattuu yllättävän paljon. Todellakin. Ja kyllä sen näkee noista jäljistäkin, että ai ai ai. Pakko tulla noita feilejä joskus, että oppii. Silleen se vähän on. Taas Kalevan maauimala ja näyttäisi olevan Neo Kopakkala. Oh, mitä Neolla on tarjota? Taakse puolitoista. Toi on aika kova, mutta musta tuntuu, että sitä ei ihan yritetty. Tupla backi. Ai, vähän mahalta. Ne on kyllä respekti, että kuinka moni 7-vuotias vetää tuplaväkkäreitä 3 pannuta. Yes. Ne on, ei luovuta. Niin, tostakin näkee, että vaikka tossa tuli mahalteenkin pari kertaa, niin ei luovuta. Tuo korkeat pomput ainakin. No. Harvoin näkee taaksepäin lähtöä sypistä näin korkeat pomput. Mitä? 4 tähtiä. Tota ei kyllä näy. Jäätävät korkeat pomput taaksepäin lähtöä hyppyy. Toi on oikeesti hullu yrittää tuolla. Mä en oo ikinä nähnyt, että joku yrittää kuoria 3 ponnut. Onks se? En oo kyllä livenä. Toi oli jopa tähän mennessä yksi kovin. Varmaan top 3 tähän mennessä. Sitten on jotain liaania. No niin. Joo, siin mennään. Ui. Vähän räkyydään. Mitä mä en tiedä mitä siinä haet, jotenkin kontrolli lähti ja... Mutta tää oli kyllä hauska, tää oli tähän mielestä varmaan hauska. Tosi hauska. Tossa oli meininkiä kuitenkin. Tää cheerleader porukka, joo. Ui, mitä? Aika hyvin. Tuttu fulli. Sussa potentiaali enempääkin. Joo, kyllä tosta näkee. Rikulansa oli... saisit ainakin tosta. Joo, ehdottomasti. Toi twistaus oli todella niinku hyvän näköinen. Tytöt on kyllä yleensä oikeastaan aika hyvän näköinen twistaus. Kyllä tosi puhdas. Just näin. Tää on se samas. Vai? Onks tää sama? Tää on tämmönen keino. Saman näköistä räpiköitä. Ui! Kaveri semmos puhuu ja tää on kyllä tämmönen hauskin. Aika rohkee ensinnäkin, kun vetää vaatteet päällä, veden päällä keinolla ja... Sitten tuli puhuu vastaan. Toivottavasti ei ollut puhelin taskas tai mitään. No niin. Sieltä lähtee Flicky Fulli. Toi oli mun mielestä aika näyttävä. Nurmikolla vielä. En mä tiedä, pystyis mä itekään tohon nois muutosta. Mä en ainakaan pystyis. Tätä just mä sanoin, että tytöt niinku oikeesti, ne yleensä osaa noin. Niin. Varsinkin noin flikkikompojutut. Märski näyttäis olevan ja mä hakee jotain twistiä selkeästi siellä. Katotaan. Joo, 7.20. Se ei oo mikään helppo hyppy. Ihan kova. Pakko sanoa, että vähän ehkä tommonen tiputtautuva toi lähtö. Vähän enemmän ponnistusta ja sit loppuun pidät vähän enemmän auki ennen kuin laitat kiinni, niin sit se on erittäin hyvä. Mut tosi kova. Jep, oli toi kova. Ei. Noniin. Mikä on tässä? V-tuhaset siellä tulee! V-tuvuori! Mun mielestä oli hauska. Oli. Siinä oli katsetta kameraa ilmassa. Se vaatii aina omaa keskittymistä ja läpyt samaan aikaan hypyssä. Täältä tulee lisää V-tuun näköjään. Kyllä. Mikä toi oli? Toi oli itse asiassa hieno. Mä en oikein tiedä mikä toi temppu oli, mut Veetu toi oli todella kova. Joku underflip. Joo, underflip 360. Tunnel. Niin. Veetu pitäis kyllä nähdä enemmän kartsoikin. Jep. Sit täällä on vielä yksi. Tässä käy huonosti. Oho! Ai, ei ihan näkynyt länti videolla. Oliks Veetu tossa, joka heitettiin? Joo. Tossa voi käydä huonostikin. Toi näyttää, että toi tuli jotenkin ihan holtittomasti alas. Valitettavasti ennen länti videolla, mutta hauskan näköinen. Laskettelu, tää on niinku unohdettu kaivaus oikeesti. Joo. Ollaan annettu ihan liian vähän laskettelemisen. Sieltä tullaan backkäri layout. Ai. Mut aika chillin näköinen. Jep. Joo, laskettelu oikeasti tänä talvena. Jos te sitä haluatte, niin kyllähän me mennään laskettelemaan. Talvella Suomessa ei ole paljon mitä voi tehdä, mutta laskettelu on yksi niistä harvoista kivoista jutuista. Minkä takia sitä ei ole tehty? Kiva, kun oli vähän muitakin lajeja tässä, kun mä kuitenkin sanoin, että saa olla mitä vaan. Mitä? Adrenaline addiction. Pannu. Ai, että toi ihan kaikilla meni kalloja. Ai, mikä toi länti oli? Adrenaline addiction, siinä on legenda. Kaksi legendaa. Pannu palu vetää niinku duphal. Mut jos sitä yritti, niin vähän jää ainakin vajaaks. Vai yrittikö saada kartsa ländiin? Mä tietää, että vaikka nyt jatkossa vetäis sen kartsan korkeuta ja jos se vähän tulee huonosti, niin ei siihen kuole. Niin, antaa vähän niinku rohkeutta meille muillekin. Kiitos Panulle, Panuhan on niinku oikeesti pioneeri näissä kalliohypyissä Suomessa, jos niin voi sanoa. Dirt Challenge Helsingistä. Kim Sallinen. Todella kova. Sieltä tullaan, kyllä. Tupla Gaineri ja ilman käsi ländii. Tos ei mikään oikein huonosti. Melkeinpä täydellinen hyppy. Et ei Kim turhaa ollut jaa tulla 3. siellä. Ja hyvä tyyppi vielä. Jep. Mikäköhän maa-uimala täällä? Ei näytä yhtään tutulta tämmönen vihreä maa. 360 kympistä. Mä tykkäsin tosta. Joo. Olis toi tämmönen liukuva lähtö? Ja vähän joo. Tällainen aarne type. Chillin näköinen, hallittu. Siisti. Tää oli norjalainen kaveri, katotaas. Ui. Ai että, mikä spotti, mikä hyppy. Kovalla vauhilla, erittäin hyvä toi lähtusti. Kunnon attitude. Joo, kunnon. Toikin oli just sellainen, että ei mitään pelkoa ilmassa. Ja
Melkein tuli mahalta alas, että... Ei paljon ollut pelkoa. Ei yhtään ollut kyllä. Tää näyttää jotain parkour-tyyliseltä videolta. Huhhuh, sitten on korkean näköinen silta. Tai stadista, eikö se ole? Aika tyylikas, kova vapaus ja roiskeet. Ruskee CVT. Joo. Ja kaveri ui tossa heti varmistamaan. Jep, se on kans tärkeetä tollasista korkeista kartsoista, että oikeesti... Sitä ikinä tiedä, niin, mitä voi käydä. Niin. Mut joo, korkeita klassik kartsoja, niitä mä haluan nähdä lisää. Jep. Tää on oikeesti kova skeittaa, niinku näette. Mitä? Joo, kontrolli. Olis toi tupla kickflippi vai mikä toi oli? Sitten vielä joku heilflippi, ei vaan en mä tiedä että nimi. Kyllä pakko sanoa, että sen verran mitä mäkin oon skeitannut, niin kyllä tosta huomaa, että tota ei ihan päivässä opita, sen mä voin sanoa. Skeittarit on kyllä hauskoja. Niin on. Ja mikä se on? Skuuttereiden, miksi sitä kutsut? Skuutti vai skeitti? Tästä on oikeesti puhuttu paljon, tästä on väitelty, tapeltu ympäri Tamperetta, niin nyt oikeesti selvitetään tätä asiaa. Pysäytä tätä video tähän ja kommentoi, että kumpi mieluummin, skeittaus vai skuuttaus? Mä sanon itse skeittaus. Mä sanon skuuttaus. Ai. Kunnon meininki päällä, siitä heti plussaa. Ai että tossa on, tästä tulee niin kesäinen olo. Täällä. No niin Karolina, paina se. Kunnon liian. Sieltä tullaan vauhdilla, juoksua ilossa, paaaaaa. Kova. Jotain täällä on ainut nainen, joka on tehnyt kympin kartan Tampereella. Tyyli. Mä en ainakaan nähnyt kenenkään muun. Kukas tää ja bokserit jalassa. Sakari Taipale. Sakke Taipale. Ja siellähän näytään mekin näytään siellä. Kyllä. Tähän oli mun polttariteema. Siellä me ollaan. Joo, toi oli viros. Tästä tuli niin hyvä fiilis. Kunnon throwback polttareita. Käy katso se polttarivideo itseasiassa tosta noin. Antakaa Sakulle sitä arvostusta, mitä se ansaisi. Miettikää paljon Sakulla olisi annettavaa, jos se... postailis noit viikoittain jonnekin someihin. Puoli. Ja fitsiboppi. Yeah. Tampereen maa-uimala ja tripla saini. Kova. Aika täydellinen, suoraan läntiin, hallitun näkö. Mä tykkään tossa, kun se tossa kunnossa ne saa sellanen paketti. Jep. No niin, nyt on aika hullun näkö. Branderi. Saamme hullun parkouraa, Julius Brander. Mitä tää äijä tekee? Tää on oikeesti sekaisin, että edes muut kysytään. Tuo jossain 10 metrien korkeuksessa vähän testaa kenkiä, että voiko hypätä tommosen jutun päälle. Älä tee sitä. Ai. Sasku tippuis, niin se olis siinä. Toi on tonne varmaan 100 metriä. Niin oikeesti se käsittää ja silleen hyvällä tavalla toki. Branderi on kyllä kova. Sitä mä lähtis ite noihin, mä en pystyis. Mä voisin. Tuohon heti. Ei vaan. Uhlusta. Frontti. Ai, vähän ylitte. Ihan hyvä näköinen alku kyllä. Otsa alkaa. Kova. Mun Branderi on kyllä. Hauska hahmo. Jep, älkää unohtako sitä. Siellä on meikäläinenkin. Siinä tunne, että Maukalan päättäreistä. Trippua tunneli tai joku tollanen. Enemmän näytä nimitiä, vaan Tampereen maailman hulluimpia hyppyjä kyllä, mitä on nähty. Oli. Kisat näyttäisi olevan tuomarittaa taustalla. Muilla hyppy kisat. Apua. Taakse! Ai. 2,5 taaksepäin. Toi on sellainen hyppy, että toi vaatii oikeesti kontrollia, koska... Ei musta olisi ikinä tohon. Jep, ei mustakaan varmaan. Norjasta Waterfest. Ai että, tää norjalainen lasku tuo aina muistaa. Gainer jaloistakin, Milkis Gainer kartsa. Aika hyvän näköinen, niinku onnistunut. Aika kova norjalainen tekijä. Noi Gainer-kartsat tosi usein on semmoset, että tulee päällä ja sääret perässä. Jep. Mut tää tuli kyllä hyvin. Ois ollut kiva olla tuolla messissä. Jep. Et sellanen Norjan meininki pitää saada kyllä Suomeenkin. Ehkä jopa viimeinen video. Ai, Keinu Voltti. Minon lemppari ja hullan väkki Keinusta. Mitä? Ai että toi ländi on pahin näköinen, kun tulee niinku tolleen. Siitä selkä, mutta toivottavasti sulle ei sattunut mitään. Vitsi, mun pitäisikin lopetella toi. Toi oli todella hullun näköinen. Siinä oli kaikki videot siis tältä erää. Kiitos kaikille, ketä lähetitte. Oli ihan mahtavia videoita. Ihan hullua settiä oikeesti. Niinku ylititte odotuksetkin niin sanotusti. Kyllä tässä sai nauraa ja iloita, että Suomessa on oikeesti aika paljon niinku taitavia nuoria. Jep, nimenomaan. Tässä oli vain pieni osa teistä. Jos te haluatte, että me tehdään part 2, niin painakaa se tykkäystä. Muistakaa tilata kanava 20 000 tilaa täyteen, niin me tehdään 20 metrin kartsa. Niin pelottavaa ja kuumottavaa kuin se onkin, mutta se on pakko. Ota Nino Erling seurantaa. TikTokista löytyy, IG:stä löytyy. No seurakaa muakin, toki. Kommentoikaa alas, millaisia videoita haluatte nähdä lisää talvella. Jotain tämän tyylistä vai jotain ihan muuta. Pistäkää kommenttia ja... Muistakaa aina se, että... Parempi kuin skeittaus. Se on moro! Moro Arttu, laittiin elämää! No niin, muistakaa tilata.